Morjesta. Tämä on Henri Väkeväinen, opinlogija. Ja tällä videolla käsitellään sitä, että miten tulisi toimia, jos saa huijauslaskun. Eli huijauslaskut. Tasaisin väliajoin meille saattaa tulla tällaisia huijauslaskuja. Itsellänikin on tullut muutama tällaisia huijauslaskuja. Ja ne on tosi ärsyttäviä siinä mielessä, koska joskus esimerkiksi jos puhelinkeskustelussa me olevinaan tehdään sopimus. Me oikein tiedetään, että miten joku, puhuuko he meidät ympäri sillä tavalla, että syntyisi sopimus ja tämä sopimus sitten sitos sillä tavalla, että me jouduttaisiin maksamaan tämä lasku. Eli lähtökohtaisesti suullisten sopimukseen pitää sitoa puhelimitsekin. Mutta tässä on sellainen todistettavuusongelma, että meitä ei pystytä tunnistamaan puhelimitse todellisuudessa. Se on tosi hankalaa. Että me voidaan aina vedota tähän, että meitä ei pysty tunnistamaan puhelimessa, joten se kauppa, mikä tehtiin suullisesti puhelimessa, niin sen ei tarvii sitoa. Joten kannattaa muistaa se, että jos tulee sellainen tilanne, että jos joku vetoaa siihen, että puhelimitse tehty kauppa pitää sitoa, niin ei meidän tarvii lähteä sellaisiin sopimuksiin, missä esimerkiksi joku taitava ei voi sanoa edes myyntimiehistä, koska se on halventava ilmaus myyntimiehelle, jos myyntimiehen oikeasti pitää lähteä huijaamaan jotain asiakasta, johonkin sellaisen valelaskutushommaan. Silloin ei puhuta mistään myynnistä, vaan rikollisuudesta. Ja kannattaa muistaa vielä näissä puheluissa se, että jos joku esimerkiksi sanoo teille, että puhelu nauhoitetaan, kenelläkään ei ole oikeutta nauhoittaa teidän puhelua. Ei kenelläkään. Jos teitä epäillään jostain rikoksesta, niin ehkä sitten, mutta siihenkin pitää olla yleensä oikeuden lupa. Joten millä yhtiöillä, jos he sanoo, että he nauhoittaa nämä puhelut, niin voitte aina kysyä, että kenen luvalla nauhoittaa tämän puhelut. En ole antanut itse lupaa. Itselleni muutama tämmöinen huijarifirma on koittanut saada ylipuhuttua johonkin sellaiseen sopimukseen, mitä en ole edes tehnyt. Eli onkin sitten sanonut, että en ole antanut lupaa salakuunnella puhelua. Enkä ole lähtenyt sen kummin väittelemään asiasta. No, kaikkein paras yleensä on se, että jos tulee joku tällainen huijauslaskutilanne ja siinä laskussa on joku puhelinnumero, mihin soittaa, niin ei soita edes siihen puhelinnumeroon, vaan paljon parempi tapa yleensä, jos on sillä sähköpostiosoite, niin tämän asian pystyy hoitamaan sähköpostitse vielä paljon nopeammin. Okei, no luen tästä nyt sen, että mitä itse vastasin tällaiseen huijauslaskuun. Hei, olette varmastikin laittaneet kirjeen väärään osoitteeseen. En ole sopinut tällaisesta asiasta kanssanne. Toivon, että korjaatte asian kuntoon mahdollisimman pian, jotten joudu esittelemään asiaa lakimiehelleni. Tämä on yhdelle asiakkaalle ja loppuu vielä ystävällisin terveisin Henri Väkeväinen. Tämä on yhdelle asiakkaalle tällainen yksinkertainen viesti, jonka sanoin. Ja vaikka teillä, jos ajattelet, että teillä ei ole omaa lakimiestä, no mistä te tiedätte ja mistä se vastapuoli tietää, että teillä tulevaisuudessa ei ole? Te voitte ihan hyvin esitellä joku tämän asian lakimiehelle. No okei, mitä tuli sitten vastauksena tähän lähettämäni viestiin? Vastaus tuli saman päivän aikana, ja luen se nyt tässä. Hei! Pahoittelen tapahtunutta. Tilisiirto on nyt peruutettu. Näin yksinkertaista. Me käyttäydyttiin koko ajan kohteliaasti. Me ei lähdetty syyttämään mistään. Me ei lähdetty kinastelemaan, neuvottelemaan, väittelemään mistään. Me vaan ilmastiin asia. Me ilmastiin asia sillä tavalla, että okei, tässä on sellainen lainpelko. Asiantuntemuksen pelko, että meillä on oikeasti asiantuntemusta takana. Ja me ilmastiin myös asia hyvin yksinkertaisesti selkeästi, mitä me halutaan. Me ei lähdetty tässä sotimaan tai huutamaan tai mitään sellaista. Ei ollut siihen tarvetta. Eli todellisuudessa nämä asiat pystytään käsittelemään tosi helposti ja nopeasti. Niin kuin tuossa esitin. Ei tarvita mitään muuta sen kummempaa kikkailua näissä. Yleensä nämä asiat toimii huijauslaskujen kanssa tosi nopeasti. Nimittäin on käynyt joskus aikaisemmin sillä tavalla, että on lähtenyt väittelemään ja päiväkausia kaikenlaisten asiakaspalvelijoiden kanssa väittelemään tästä asiasta. No,
eihän niitä kiinnosta. Heille on neuvottu, että miten heidän pitää toimia, että mihin pitää soittaa. Ja yleensä se ohjaavat soittamaan johonkin toiseen yhtiöön ja monesti ulosottoon vielä. Ja tosi monesti tilanne on se, että ulosotto on mukana tässä. Eli sopimus jollain tavalla tämän ulosottoyhtiön ja tämän huijauslaskujen lähettäjäfirman kanssa on sellainen, että molemmat tuntee toisensa ja se on selkeä diili, missä yleensä saadaan lasku lähettämällä semmoinen paineaikaa, missä monet lähtee maksamaan näitä laskuja ja ihan turhaa. Tällainen on sellainen pikkuvinkki, yksinkertainen vinkki, mikä toimii varmasti, kun vaan lähtee tekemään sitä. Okei, hyvä. Tällainen vinkki nyt tällä kertaa, jos haluat tietää lisää lakiasioista. Esimerkiksi näihin huijauslaskujen liittyen, ota yhteyttä opinlakia.fi. Sieltä mut tavoittaa. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavalla. Moro!